Niin se vaan syksy etenee, mutta tää on vielä lämmin päivä. Ihan ei nyt varjossa päästä aivan 20, mutta ihan siihen nurkille 18. Ehkä tämän vuoden viimeinen tämmönen oikeesti kunnolla lämmin päivä. Ja mullehan tuli tosi idea. Nyt nimittäin leukagrillaa jotain kaslerista. Aika suurpiirteisesti. Mutta idea siihen syntyi eilen 19. päivä syyskuuta City Marketissa. Siellä oli seilissä 699 kiloa kasleria perhana. Viljoporsaan kassua. Niin ostin tuommoisen vähän reipas 2,5 kiloa vähän reipas. Niin idea tähän syntyi siitä, että totta kai mulla nyt on aina tämmöiselle käyttöä. Mutta siinä oli vähän semmonen, sanotaan pikkasen iäkkäämpi pariskunta siinä lihahyllyllä. Ja olisiko ollut rouvako sanoa, että kuulee se Raimo, eiköhän me osteta kasleri siitä. Niin vastaus tai yhteinen pohdinta oli aiheesta se, että se on niin iso, ei se ole hyvää, eikä me osata tehdä sitä. Ja jos kerran tilanne on se, että tällaista ei tavan kansalainen osaa tehdä, niin ja että tämä on liian iso, niin miepä näytän, mitä ja miten tästä tehdään. Nythän tässä on ollut vähän aikaa miettiä, että mitä tästä mötköstä tehdään, niin tästä tulee nyt kolmea tavaraa, tai nyt kahta samanlaista asiaa, ja myöhemmin kolmatta, sitä ei nyt ole tällä videolla sitä kolmatta. Ja nyt on jo pikkasen nälkä, niin tälle päivälle ja huomiselle pihvejä, ja myöhemmälle ajalle kasleristahan saa aina hyvän, minkä sit saa, no pullet pookin. Ja se on siinä. Pulleporkki ajatellen, niin katsotaan vähän miltä tämä näyttää. Ja tässä on aika lailla tämmöinen pihvin näköinen pää ja tämä pää näyttääkin jo ihan pulleporkille, joten tehdään tästä päästä pihvejä. Ja otetaan tommosia, mitähän tämä nyt sit voisi olla, pari senttiä vähän reilu. No siinä nyt on aika hyvän näköinen. Sitten toinen, mitähän me nyt sit söisin, olisiko tälle päivälle 2 ja huomisellekin varovasti 2. Itse asiassa pihvejähän voisi leikata myös pakkaseen. Täällä on myös tällaista ekstra räimälettä, mitä nyt voidaan poistaa. Tehän tämän kanssa tehdään. Tässä on niin pirusti kyllä tätä lihaa nyt, että täältä voidaan vähän siistiä kyllä näitä räippeitä pois. Täällä on hitsistä kyllä rasvaa tässä. Tää ei kyllä siellä pulled pork-tilanteessa ihan hirveästi haittaa, mutta kyllä sieltä voidaan silti ottaa vähän ylimääräisiä, varsinkin näitä oikein näitä tosi kovia rasvoja. Tässä on kyllä niin paljon tavaraa, että pitäisikö mun tehdä tälle päivälle pari, huomiselle pari ja pakastimeen vielä pari. Katsotaan vähän miltä tää rupeaa näyttää, kun tässä leikkelee. Siinä on nyt 3. Neljä pihvi. Toi olisi kyllä aika hyvä pulled porkki, että eiköhän se jätetä ihan sellaiseksi. Koska tämä pulled porkki nyt ei ollut se tämän päivän juttu, niin katsotaan nämä pihvit. Nuijitaan vähän tuommoisella karkealla nuijalla, niin tulee aika kiva. Vähän hajoaa toi rakenne. Koko siinä tietysti kasvaa. Vähän mureutuu. Ja etenkin jos on tänään ja myös huomenna, mutta varsinkin tänään tarkoitus näitä grillata, niin pinta-ala kasvaa, mauste tarttuu laajemmalle alueelle. Ja vaikkei liha ime muuta kuin suolaa vähän, niin silti makua saadaan enemmän. Otetaan tähän videolle tämän päivän grillaus huomiselle, niin välein, kun se on ihan sama setti. Tää on vaan nyt esimerkki siitä, että miten tämmönen yhden tai kahden tai kolmenkin hengen talous pystyy, sanotaan näin, että pieni porukka, siis ihan vaikka yksinään pystyisi hyödyntämään tämmöisen määrän lihaa. Ja vastaushan siihen on, että helposti. Katsotaan muuten ihan piruuttaa näitä painoja. Paljon tulee pulled porkin osuudeksi tästä setistä. 1700 grammaa. Se on kyllä niin raju, että siitä voisi periaatteessa lohkaista kuitenkin yhden pihvin. Pihvien osuus on 760 grammaa ja katsotaan piruuttaa paljon osu kappaleelle. Siinä on 174 grammanen, 179 grammanen, 190 grammanen,
No se on jo 222, okei. Vähän reilumpi. Ajattelin vaan, että voitaisiin noin ottaa tälle päivään noin huomiselle. Ja niin joo, veistän kyllä tästä nyt pakkaseen. Pitäisikö ottaa ihan kahden pihvin taktiikalla se? Kyllä se otetaan. Tää on taas lisää monipuolisuutta tälle setille. Eli näistä päästään käyttämään tehokkaasti. Ja nyt katsotaan vielä toi pullekorkille jäävä paino. Silti tässä on aika hyvä mötkö. 1333, no kyllä sen pitäisi riittää, kun me on pullekstoinut toisinaan alle kilosiakin. Näin se tehdään, nää nuijetaan myöskin kohta. Ja sit päästään siihen itse siihen maustamisvaiheeseen. Otetaan nyt helpon kautta, kun se on tässä vähän se idea, mutta voin sanoa, että tulee silti hyvää. Ja kun on vetänyt käteen tämmösen gummihanskan, niin ennen sitä olisi ollut hyvä avata myöskin nämä pussit, mutta ei se mitään, mennään näillä. Siinä on ykköspussi auki. Sitten kun laitan nuo toiset pihvit pakkaseen, niin ne vakumoin, kuten myös ton pullet porkin. Ja kaikki nyt samalla myös maustetaan tässä. Ja se, että miten maustetaan, miten tällaisesta nyt saadaan siedettävää jopa maukasta, niin kahta erilaista konstia käytetään näihin pihveihin. Onpas muuten aika iso, taisi tulla 5 litran bussikosta. Mutta ei se haittaa. Joskus aina silloin tällöin, kun touhuskelee, maustelee sun muuta, niin saattaa jäädä vanhoja tähelle. Mulla on täällä tämmönen rub-henkinen mauste. En totta vielä muista, mitä varten tää on tehty ja mitä siinä on, mutta ainakin valkosipuli näkyy olevan ja oregano. Veikkaan aika lailla perussettiä. Nää laitetaan nyt nää, vaikka sovitaan nää ne huomiset, niin jo pussiin tonne. Ja tän leikkuulaudan päälle rubitetaan toi pulled porkki myöskin, niin se ei haittaa, että tähän tulee tätä hyvää maustetta. Mie käytän siihen tätä samaa. Levitetään reilusti vaan tähän pintaan. Tää käytetään vaikka, joo, ihan sama miten päin, mutta otetaan nää tänään nämä pintamaustetut, mistä jotkut käyttää hienoa termiä rubitus tai rubitettu. Tämä oli muistaakseni aika vähän suolasta tämä mausteseos. Pitää katsoa, että jos tarvitaan lisää suolaa, mutta nyt sitä ei tohdi maistaa tässä. Lihaa nimittäin, niin täytyy kokeilla sitten kypsänä laittaa suolaa sinne. Tälleen nyt suunnilleen, tämä nyt on niin tarkkaa, mutta että sitten olisi mahdollisimman tasaisesti joka puolella, tai ainakin joka puolella. Ja päädyt kanssa. Sitten pistetään se hiton iso pussa, jonka oli joku ostanut. Se on siinä. Ja sitten tämä helpoin mahdollinen. Valmista marinointikastiketta, tai mistä nyt ikinä tykkäät jotain grillisossia. Tämä ei ole kurkkumajoneesi, tämä taitaa olla pressan marinaadia, mutta töräytetään sitä tonne. Se on siinä. Sitten annetaan sen olla, koska tämä muuttetaan myöhemmin. Mutta nyt kuitenkin, koska meillä on pussi auki ja mielikuvitus vain, jos sekään rajana, niin käytetään jotain muita aineita vielä. Vähän soijaa, koska soijaa välillä hukkaa. Ja sitten olen tekemässä sangriaa, niin mulla on tämmönen sitruslimonaati. Niin ei se sangria nyt muutamasta millistä ole kiinni, niin pistetään vähän tätä. Tuosta soosista tulee notkeampaa, toi on ihan pirun jäykkää toi pressa, niin pistetään pieni tämmönen sinne. Tommonen. Ei se sangria siirry kiinni. Nyt pistetään se tohon sivuun. Nää on nyt ikään kuin valmiit nää tän viikonlopun hommat. Sitten on vielä käsittelys nää, jotka käytetään joskus myöhemmin, eli pakastettava. Täällä nähdään, niin on aika hyvä siivuta ja vähän liikaa tätä rasvaa, niin otan niitä nyt tässä kohtaa pois. Ja mitä tässä nyt sitten saa tuollaista joutavaa rasvaa? Sitten näillekin vähän näytetään nuijaa. Tää on jo nuijettu toisella. Moi, valelta. Ja jos koko aika maustaa samoilla mausteilla, niin siihen voi turtua. Toki on näiden ja tämän päivästen tai huomisten välissä sen verran aikaa, että
ei se ole niin tarkkaa. Käytetään kuitenkin tätä samaa rubia, mutta nyt vähän ihan ohuesti, niin laitetaan molempia. Mulla ei nyt oikeastaan muuta marinointisoossia, niin pistetään molempia. Ei se ole keltään pois. Mut ihan näin muuten vaan, niin vaan tälle puolelle tätä pressaa. Tää näyttää silleen, että sitä riittää vielä tohon bullet porkkiin tätä myös. Bullet porkissahan tää ei ole niin tarkkaa, että siihen riittää suola, pippuri, ehkä valkosipuli vähän. Syy on se, että sittenhän se nautiskellaan kuitenkin barbecue soosin kanssa. Mutta aika lailla tämmöstä hyvän näköistä settiä tästä on tulos. Sitten vähän vielä tuohon. Oregano on, mikä mun mielestä sopii tosi hyvin lihalle mausteeksi. Mä oon ihan älyttömästi tykästynyt siihen viime aikoina. Ne on siinä, mä painan ne tonne vakuumipussukkaan kohta, mutta otetaan tää pötkö nyt käsittelyyn tästä. Ja katsotaan vielä vähän näitä rasvoja pois. Kaslerin ideahan on se rasva sopivassa valmistusmenetelmässä, kun se sinne sulaa, niin ai että. Mutta kyllä niin ainahan kaikessahan on liika, niin on aina liikaa ja turhaa, niin otetaan tätä pois täältä ihan sopivat määrät. Sitä on kuitenkin, aina sit jää tonne sisälle ja siellähän se mukavasti sulaa ja se on siinä bullet porkissa kyllä kova sana. Se alkaa kyllä olemaan jo ihan hyvän näköinen. Siellä ei paljon ollut. Vähän tosta vielä. Ja eikö se ole aika hyvä? Täällä on jotain tämmöistä kalvoa. Joo, nää vaan pois kaikki. Näistä ei ole mitään hyötyä eikä lisäarvoakaan tuolla. Onks tos? Ei. No on tos pieni niitti. Otetaan se, mutta ei nyt, totta kai ei turhan tarkkoja nyt kannata olla tässäkään, että joku järki ja roti. Ja sit jos sieltä löytyy niitä, kun monet sanoo, että kasleri on paha sen takia, kun siellä on just tätä rasvaa niin paljon, niin älkää kaikki ottako pois, mutta kypsentäkää se silleen kunnolla, että se rasva myöskin häviää sieltä. Sitten tää rub-vaihe. Mulla on täällä on jotain vielä vähän vanhempaa rubia, niin pistetään sitä tuohon. Kiva. Noin. Tää on helppoa, mukavaa ja kivaa ja hyvää tulee myöskin tästä. Kasleri on mun mielestä edelleen todella väkevälti liian aliarvostettu herkku. Suurimpia syitä siihen on varmaan se, että ihmiset ei osaa valmistaa sitä, tai ne ei halua osata, niitä ei kiinnosta. Moni on sitä mieltä, että se on skeidaa. Se on tuommoista rasvasta hirveätä skeidaa. Usein se johtuu siitä, että ne tehdään niin hätäisesti ja kypsennetään niin vähän aikaa, että siellä ei mitään tapahdu. Ei näitä nyt tarvitse tietenkään, siis tuollaista pihviä nyt ei missään nimessä aleta jannuttamaan tuntitolkulla. Mutta sitten taas toinen ääripää on tämä bullet pork. Ai saakeli, kun tämä malttaa tehdä silleen, että ei vedetä 2 tuntia airfryeri 180, vaan otetaan silleen, että se tulee oikeasti kunnolla. Munassa, uunissa, pallogrillissä, kaasugrillissä, ihan missä vaan. Niin siitä tulee hyvä. Se on siinä. Se on oikein viimeisen päälle. Ja sitten sen jälkeen kaikki nämä vakuumoidaan ja suljetaan pussit ja mitä nyt ikin tarvii. Tämmönen perusmallin halpis vakuumointikone. Tää oli varmaan joku 40, niin silti on ihan hyvä laite. Tässä on aika tarkka tää vaan, ettei se jää ryppyyn, niin mulla on sellainen taktiikka, mä painan tän toisen puolen ensin ja sit venytän ja sitten ton. Ja siihen on jo kirjoitettu, mitä siellä on ja kuin paljon ja milloin ne pakastetaan. Sitten katsotaan, miten käy. Aika hyvin kävi. Mie vähän painan tästä, tekee vahvemman sauman, olen huomannut, kun vähän auttaa sitä. Se on siinä. Siellä säilyy kassupihvi toista. Tuosta on voinut vähän siistiä, mutta se on ihan ok. Sitten porkki, joka pulletoituvi joskus. Pistetään se sinne sisään. Sillä on vähän reilumpi pussukka, mutta sehän ei haittaa.
Tää myöskin painaa hyvin näitä mausteita tähän. Nyt se taitaa olla siinä. Ja nyt jos haluaisi tehostaa vielä enemmän tätä maustumista, niin ei tätä ehkä välttämättä tänään kannata laittaa pakkaseen, vaan laittais huomenna, niin se vähän antaa, kun tässä on päivämäärä vielä ties kuinka paljon jäljellä, niin pakastais huomeen, niin se kerkee ottaa vähän sitä makua nyt itseänsä tässä. Sitten on enää jäljellä nopeammin syötävät. Tää on Nyt on vielä voidaan tehdä se valinta, että kumpi on tänään ja kumpi huomeen, sillä ei ole väliä, mutta he melkein tämän kuivemmin maustetun laittaisin ehkä tänään, eli tämän, mutta mulla ei ole nälkä nyt eikä mikään kiire mihinkään ja kello on vasta tulossa 5, niin tämä voidaan laittaa iltapalaksi. Tässä on tämä pienessä mausteessa, niin kuin muistatte ehkä, niin tätähän ei siis millään tavalla sekoiteltu. Nyt se tehdään tässä. Oikeastaan vaikka sitten, kun se on suljettu, mutta tälleen saadaan toi hyvin menemään. Mä ajattelin, että piru viekköä, niin tässä kun tämä on, oi vitsi, hyvä tuoksu auki, niin tännehän voitaisiin jotain kivaa vielä keksiä. Ja yksi mikä toimii. Ei ehkä kuulosta siltä, mutta lakritsijauhe. Pienet niitit sitä. Tuossa joku kyselikin, että mitä tää lakritsijauhe tekee, niin kyllä se toimii. Tuosta. Sitten laitetaan sikäli, että saadaan vähän noita ilmoja pois. Ei tykkää vakumoida noin lihat ihan niin kuin maustumistarkoituksessakin, jos ne, etenkin jos ne menee pakkaseen tai jos päivämäärää on, ne laitetaan vasta myöhemmin. Mutta tällaisessa pussissa nämä on helppo ja nopea maustella tänään ja huomeen. Ei nyt haittaisi, jos pitemmänkin aikaa, mutta siinä se on. Sitten vaan myöhennetään. Ja seuraavaksi palaillaan grillillä, kun aletaan näitä valmistele. Nämä on nyt suoraan sitten jääkaappikamaa. Toki nämä voisi pakastakin, jos haluaisi myöhemmin tehdä, tai siis paljon myöhemmin, mutta nyt on nälkä tänään ja huomeen, niin tehdään nämä. Moi! No ei siellä kerkes päivä vaihtu. Mä esitin, että se teille tullut näköjään illalla grillattuakaan, joka on hölmöä, koska mun mielestä pitäisi kyllä muistaa syödä illalla, mutta ei se haittaa. Siinä on nyt ne eilisille tarkoitetut. Onpahan nyt ainakin maustanut vähän pidempään. Ne on just alettu lämpenemään. Eikä mihin tahansa lämpenemään, vaan huoneen lämpenemään. Se on tärkeää, että liha vähän tasoittuu. Kato, paavo, olisiko siinä pieni. Ja täällä on porkkanoita. Tämmönen hyvä perus lisäke, grilliporkkanat, niin nää al denteksi kypsyy täällä tähän. Nää on just laitettu, joten nää on vielä aivan kiven kovia, mutta ei oteta niitä aivan älyttömän kypsäksi. Porkkana vähän imee vettä tai ainakin se on jo valmiiksi märkää, kun se on kuuma, niin se kypsyy nopeasti grillissä myöskin tämän jälkeen. Eli otetaan vedet jossain kohtaa pois ja maustetaan hieman suolalla ja pippurilla ja millä nyt haluaa ja toimii sitten grilli. Mun mielestä tästä aiheesta on joskus ollutkin kanavalla, mutta tässä on hyvä vinkki, jos haluaa maukkaita porkkana. Porkkana on kyllä aina hyvää. Tällä ei keitettynä se toimii ihan suoraan tosta. Tai ei ehkä nää, koska ne nyt on vähän vielä raaan puoleisiin. Mutta kippasin vettä sieltä jo pois ja vähän lämmitän sitä, että se nyt se loppukin haihtuu. Niin sit saadaan vähän laittaa oliiviöljyä ja mä ajattelin laittaa sitruunamehua pikkasen sinne. Tai limemehua. Mulla on tuoretta limeä. Täälläpä jo munakärryä ja veikkaan, että toi liekki johtuu siitä, että tuossa oli päällä, nyt me sen äsken katkasin, semmonen vähän pitempi hiili. Ja kun se hiili palaa tolleen, niin se ei varmaan ollutkaan sitten hiiltä, vaan todennäköisesti se on ollut vähän pinnastaan mustunut puunkarahka. Niitä välillä on tullut näistä Roastmastereista. Huonoa laatua nyt ollut. Sieltähän tuli tossa kesemmällä, niin onkohan ne vielä talles. Niin kun ne on jo poltettu, mutta sieltä tulee sellaisia valtavan kokoisia murikoita. Puuta ihan. Vähän pinnasta on mustunut, mutta ei edes kaikki. Mut laatu hiiltä. Sitten ruvetaan grillauspuuhiin. Kyllä toi nyt jos menee. Ja saapahan ainakin lämpöä. Ai että nehän on kuin pieniä nakkeja, mutta ottakaa noin porkkanat nyt pientä etulämpöä. Noita ei tarvi ihan järjettömän kauan grillata. Mun mielestä tällaisessa kasleiden grillaamisessa pihveinä on se, että kannattaa aika lämpöisessä ottaa, mutta ei hirveän kauan. Itse joskus on tehnyt niin, että miedommas lämmössä tosi pitkään, niin ei ne vaan niin kuin ne sitkistyy ja kuivuu siellä. Tämä on hyvä lämpö, hyvä pinta ja häkkiä tuo ohkainen porsaanliha kypsyy kyllä, niin se pysyy mehevänä sisältä. Keli on aivan älyttömän hieno taas. Nyt on kyllä jotenkin todella syksyiset värit, että se alkaa näkymään se ruskan paletti kyllä kohta puoleen, mutta pirun kylmä tuulee ja on 12 raatia lämmintä. Sitten laitetaan
kassut tuohon tulille. Tai possut tulille, miten sen haluaa sanoa. Nämä on aika mukavan näköisiä pinnassa, jopa vähän kuivahtaneita täällä. Ja älyttömän hyvä tuoksu. Ihan siis mieletön. Sitten mitään siellä. Täällä on ruvennut ottaa porkkanat jo vähän tämmöstä topoväriä osa. Ja nythän muutaman minuutin jälkeen käännetään. Aika hyvin tätä rasvaa tulee. Aivan mielettömän upeeta pintaa. Toi on hyvän näköinen. Tässä on vähän tämmöstä kuivakkaa. Ei se mitään haittaa. Kyllä se siitä. Ja tällä kun grillailee, niin on syytä muistaa nestetasapainoja. Mikä sen parempaa kuin kylmä Hartwall Original. Vishy. Siinä on tuote, joka toimii. Otetaan olla vielä hetken ja pystytään tähän syömään tai mieleen. Kantas kauhean 40 kiloa. On aika hyvän näköistä ja maistetaanpa. Oh, toimii porkkana ainakin. Hyvä tommonen, vähän rapea toi pinta. Ja sitrusmehu maistuu kyllä. Ja kassu toimii aivan älyttömän hyvä. Tosi hyvä makunen, hyvin grillattu, mehevä. Tosi mehevä. Hyvän näköistä settiä. Tää on nyt osoitus siitä, että semmosen ison kasleriköntin kun ostaa, niin kyllä sen saa hyvin, hyvin hävitetyksi. Täällähän on jääkaapissa on vielä se pullerkorkki. Mie annoin, ja tää myöskin, tää varmaan tänä iltana on pakko tehdä tälle. Annoin sellaisen pienen mahdollisuuden, että se voitais ehkä tänään tossa laittaa, mut ei kyllä rupea. Se on pakkashommia ja joku syyspäivä se tulee siitä. Semmonen homma. Kyllä kasleristä saa hyvää murkinaa, kun vähän viittiin nähdä vaivaa ja on tilaa pakkaset, niin tuollaan 2.6 könttikin, niin kyllä se menee äkkiä. Tai sen saa äkkiä pois käsistään, eikä se jää pilaantumaan. Hyvän näköistä settiä. Näillä mennään. Kiva, kun kattelit tämän grillausvideon ja katsellaanhan taas jonkun videon merkeissä. Moi!